Joo, piti aloittaa video keskeltä siltaa, mut... Joo, olen Pokemon, minussa on ruutu ja en pääse keskelle siltaa. No sitten tälleen. Noin! Toki varmasti. Nyt olemme menossa salille. Salille vähän bodeamaan, joo. Täällähän ei siis olla vielä oltu. Paitsi jostain kumman syystä. Voi vittu, pitää mennä uudestaan sinne. Joo, totta kai. Se oli tämä hissi. Ja taas toi teleporttas toi hissi silleen jännästi. Nää kaikki muut toimii. Joo, joo, menen pois. Noin. Teemme pienimuotoista taustatutkimusta. Ja käsittääkseni näillä leveleillä pitäisi pärjätä. Eiköhän. Törmää teinään. Mitä tässä muuten... Mene turhan hissiin. Mitä tässä seuraavassa muuten tapahtuisi? Piti lähteä menemään sinne lumihelvettiin. Niille saarille, joo. Järville. Ani joo, kun tää mesta posahtaa. Ultimaattinen perseräjähdys. Olemme tellolisteja. Emme osaa sanoa ällää. Olemme, joo. Tästä lähtee. Ultimaattinen urosmiestaisto. Ah, tääs on mun kympäs! I see how to defeat my son! This is Arnold! But there's no super here, so I must learn! You bet my son, I have a jacket to the sopa! Noin, se oli niinku selvin puhe ikinä. No, I'm Arnold! Joo. Miks vittu sit on toi lampiokoulussa? Ei, teillä on liila parta. Niin. Terve vaan, Magneton. Ois aika jänne, jos kasvais liilaa parta. Täällä olis tarjolla tämmönen pienimuotoinen brick breakki. Kassit. Aha, Thunderbolt. Joo! Ihan pitusti lämää. Nyt vetää ku quicklauta. Mitä vittu, mistä jotenkin nyt on paljon? Joo, se on aina jännä, että tekee aina potionin käytön jälkeen ihan vitusti enemmän. Jostain syystä. Me ottaa jotain weakia yhtäänkin. Oliks täällä toi EXP-sare? Kyllä. Sitten voin ottaa Steelixen vastaan murhamyyrää ja surffata sen hengiltä. Terve vaan. Surffaa vaan. Täällä olisi tarjolla tämmönen pienimuotoinen hyökyaalto. Mitäs tykkäät? Maistelis vähän. Tuntuuko mitä vittu kritti? Sitten on nää jäljellä... Hyökkää silmiin. Noo, katuhai hoitaa ykkösellä varmaan. En usko. Vazaa. That's Pokemon! You outstand! Nyt seisokki tulille. Kato mitä tapahtuu. Katsotaanpas mitä tapahtuu. Ollaan jonkun hissihelvetin ylimmässä kerroksessa vetään maanjäristys. Kuulostaa ihan hyvältä idealta, joo. Mhm. Niinkö se? Tää oli aika vaikee. Oli kyllä äärimmäinen. Arska kyllä melkein kuoli, mut. Sait miinamerkin. Miinamerkki, jee. Nyt kaikki sit koska tulee lisää Minecraftiin. Nyt sä voit käyttää voimaa. Aivan. Ja flässikanuuna. Vilautuskanuuna. Ei helvetti, ei kun itse asiassa joo. Vilautas vähän kanuuna. Laitas toi kanuuna tulille ja katsotaan mitä tapahtuu. Joo, penetron kaikki kerrokset kanuunalla. Jota vilautat. Valmistelen kanuunani. Pystyskään sen opettaa? Joo. Kelle? Paskaa. Sen pystyy opettaa... No laatatuksen, joten mä enää haluu opettaa sitä. Niin no. Haluan opettaa... joo, sähkö. Sehän on sähköiskun, stiiliiskun. Kirjastot ovat ihan mukavia. Itäs. Minä tykkään laadita tätä kirjoja tätä kirjastosta. Ai jaa. Jaa. Sinne vaan. Tänne pääs ilmaiseksi. Aika yllättävää Pokemon-peliltä. Niin no. Jos pitäis maksaa siitä, että pääsee kirjastoon sisään, niin olis aika paskasti asiat. Siellä ei muutenkaan käy kukaan, niin sit vielä... Niin. Joo, maksat 50, et pääsit, juu. Älä tuo tänne ruokaa tai muuta peveraagelsseja. Mikähän on peveraagelsse? Juoma. Tänne vaan. Ai tänne puskaa. Juu, okay. Puskaa Jaskan kanssa. Juu. Jaska puska. Puska Jaska. Jaska puska. Kyllä. Okei, okay, Gramps. Täällä on rampa, rata. Sit minä lähden pois. Joo, piste. Onks tää joku Ninja Gaiden? Kyllä. Aina pisteitä. Piste. Olen tutkinut Pokemoneja. Joo, tää on et vielä ihan saatanasti mysteereitä, koska Pokédex on tyhjä. Et kertonut noit samoja juttuja vaan siinä pelin alussa. Et. Olen immatuurinen. Ihan saatanan matura, olen joku 60-vuotias. Mitä hittoa? Mitä vittoa? Joo, täällä on Mirageli Pokemoneja. Ihme. Joten olisi aika miehistä, jos käytte vähän tsekkailees. Mitäs puhut? Me saatiin Pokédexit.
Et saa antaa mulle Pokédexia. Sä lähit pois. En saanut antaa sulle, kun sä lähit pois liian aikaisin. Lähdikö täällä Pokédexia vai? Ei, koska se lähti liian aikaisin, ettei toi ehtin antaa sille. Vittu mitä jätkeä. Vittu. Vitusti jämää. Niin, vitus. Paljon. Will do. Mene lakee akuitylle. Juu. Sinne on kaikkein helpoin mennä. En mä tiedä, onko sinne. Siis nähän kotikaupunkiläisillä on kaikkein helpoin mennä. Niin, mutta sanoin, että se haluu mennä sinne sen takia, että sinne on vaikea mennä. Vitu kusipää. Vitu urpa. Mene sinne, kun sinne on. Mä haluu mennä sinne. Kaikki on sieltä. No, jos se nyt välttämättä on se. Mitenkä ultimaattinen tuomio. Ultimaattinen. Loppui, aha. Se on aika pitkä läpi pelu. Oli kyllä aika. Mitäs täällä tapahtuu? The TV, now! Telkkari kertoo kaiken. Nyt pitää mennä silleen, joo, olen ihan saatana lähellä. Niin, muuten enää. Maailman paras uutislähetys. Näkyy tuolla liila röökkipilvi tuolta jostain. Yes. Siinä puhutaan yläasteella olevasta piilotupakoinnista. Tuo on se, mikä näkyy sen turkan takansa. Se muuten pitää paikkansa. Et mennään salaa röökille. Nyt ihan saatana mun pilviä leivästyy. Salaa. Mitä? Salaa. Niin. Joo, miksi pitää mennä Lake Rolav? Rolav, Alk. Ei kun Lake Ekal. Ekal. Ei oo noin vaikeeta. Joo. Kyllä on. Kyllä. Kaikki vaan. Sukaa tuotte vittu nyt. Saattaa olla jälkijäristyksiä, mutta ei se mitään. Joo, minusta tuntuu vähän huojuvalta. Ja minun jalat ovat kiisseliä. Oliko se maanjäristys? Oliko se maanjäristys? Mistä on sanonut, että minun jalat on kiisseliä? Minun polvet on ihan kiisseliä. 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 Joo. Jälkkäri. Raagaa. Raagaa. Raagaa jälkkäri. Raagaa ihan saatanasta, eli lagaa. Joo, nyt no, ei osata sanoa L, mutta silti tulee niinku R. Onks me jotain japanilaisia vai? Kyllä. Kyrrä. Kerro tuossa massupratoron seksu! Hei, vittu. Joo, iso räjähdys järvi perseessä. Minulla on huono tunne, ai jaa. No, no niin. That jaska, ei ole niinku that ass vaan. Ei osaa istua paikallaan kun jälkiräjähdys perseessä, mitä? That Jaakko. Joo. Tää on niinku uusi termi. That Jaakko. No se on that. Joo. Se voi kääntyä ympäri. En halua nähdä sinua enää ikinä. En halua nähdä sinun lähtevän, mene nyt. Hei niin mähän nyt mä tein jaksojen välillä. Ja itseasiassa vähän muutakin kuin pelkästään se kattiin tää Serepiistä juttuja, niin mihinkä se lopputulokseen me tultiin tän Black and White 2 kanssa? Siihen tulokseen, että siinä on ihan vitusti liikaa kaikki hienoja Pokemoneja. Siinä on ihan saatanallin määrä Pokemoneja. Ja ei tuu ole vaikeeta. Siis niin on niinku kaks tiimillistä pelkkiä Steel-tyyppejä tyyliin, joo. Niin siinä on ihan vitusti jengiä, mitä haluaa ottaa mukaan. Ja niinku ne, millä ei oo ennen jaksanut pelaa, koska ne ei oo oppinut mitään, tai ne oppii liian myöhään, niin se on korjattu silleen, et nyt ne oppii ne iskut sen voi pelaa jos tyyli niinku millä tahansa. Niin suurin piirtein. Paitsi jollain klikketunnella, ja sitä ei ole oikein onneksi ees oo siinä. Niin, mut sit siinä joku vitun Stoutland. Mitä? Joku vitun Stoutland, hyi. Kyllä. Kyllä. Se on aika pakosti siellä. Ne on voisikin panottaa. Sitten, eikö se ollut tää leikki, mihin mun piti mennä? Se on se, hehe. Menen hidastettuna nopeutusnapilla. Eeppinen. Nyt vois tietysti pitää tuota flyta koko ajan mukana, mutta niinhän minä en tee. Koska olenhan sen päänny rampanaattor YouTubesta. Ja sitten voitais ottaa oikeestaan mitä vittua en jaksa. Se on se kroakunkki homma. Gabrieli tonne noin. Yeah, we'll be fine. Arska pistää paketti. Paketti. Olis ihan saatanan eppiä. Mietin niinku on niinku jouluna niit itan semmosia lahjan paketointipisteitä. Paketointipiste. Ei mut niinku älä kerro loppuun tän mun tarina. Niinku sitten meet joku Prismaa ostaa tai paskaa. Sitten oikein taitaanko niinku haluttais sitä paketoida näin. Itse pisteellä olisikin semmonen saatanan 2 metrin korsto. Joku sellainen ihan saatanan hapajätkä. Laitetaanko pakettiin? Hui saatana! Sit se olisi kyllä kirjaimellisesti paketointipiste. Niin. 2-metrinen korsi tulee pistää sen pakettiin. Nyt joku Old Spice-kaveri, nyt laitetaanko pakettiin tän hui? Joo. Et joo, laitetaan. Et joo, et ehkä ei kuitenkaan. Joo. Sen ei itse pakettiin ihan vitusti sen taas. Pup! Kalsio, mitä se antoi special attackia? Jotain. Sos sulle.
sitten annetaan proteiineja. Arska kiskoo proteiinisteroideja. Sitten otetaan HP-appi. Arska lisää steroidia. Ja sitten, ei vittu, ei täällä ole tähän hetkeen enempää. PP-steroideja. PP-uppi, ei niitä vielä vitti käyttää. Ei niin. Paitsi johonkin jaaratkuake ehkä kannattais, mutta joo. En mä jakso vielä. Ei ne vieläkään loppunut. Sitten kun ne rupee loppumaan, niin ehkä sit. Mulla on kikkarpeja. Hehehe, seuraava pysäkki on Lake Merity. Olen varuiki. Varuiki. Ei! Mitä ne osaa sanoa L enää? Ei vaan pysty. Äsken että ei osaa sanoa R, L, mutta nyt ei osaa sanoa R mitä. Haluatko liittää makikarppeen joukkoon lätkutella mudassa? Mitä pittu? Mielenkiin tosiaan fetissee sinullakin, että tota... Täällä on Galacticin Countess, niin... Ai niin, mä pelaan jotakin hiireä. Keyboard and mouse, joo. Wazää! Mitä? Keyboard and mouse toimii Borgonissa. Maaport and Murkrow, mitä? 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 Toimii missä? Pokemonissa. Toimii WoWissa. Ajaa. Pelaan boksiojäämällä WoWia. Ai niin, täällä on returni. Tekeekö se lämää? En mä tiedä. Ajaa. Tekee aika vitusti. Aha, olit aika paha. Joo. Moi. Et päässyt lätkimään. Lagaa tässä. Ihan saatana. Kaan kun täällä on niin paljon miehekkyyttä lätkimässä täällä maassa. Niin, jos täällä on yks Magikarp, mitä lagaisi jo. Koska miehisyys. Galactic Bomb. Galaktinen pommi. Siis oikeesti, mulle tulee ekana mieleen tosta joku, että täällä on joku ihan kunnon, kun näitä nyt jotain kommanderei. No olis joku kunnon, kun semmonen seksipommi kommanderi, se on Galactic Bomb. Eikä mikään pommi. Joo. Niinku Mars. Joo. Terve vaan. Terve vaan. Se on vissiin muuten alaikäinen. Ainakin siinä mangassa ne näyttää paljon vanhemmilta. Niin. Mut tässä nää kaikki näyttää hiton 10-vuotiaalta. No se sit näyttää 10-vuotiaalta. Mistä vitusta me taas puhutaan? 10-vuotiaista seksipommeista. Joo. Joo, jos nyt vaan olisi hiljaa. Sitten voisin tosiaan kroakunkkia. Mitä pistää turpoa? Mä tarvitsen tuosta renukka. Tapuus on paha! Oli aika saatana miehe. Ei oo tunky. Laitan sekin nippuun tuo. Ei kun se kaipaa kyllä vähän tota tiiliä natistelua. Miten vitun natistelua? Tiilen emme pitu. Tuohon vaan voimaa. Ei kun sekin on darkia, niin sekin menee sinne meni! Lamme, mitä vittuu? Kaikki harska vaan rapea. Overkill! Extermination! Joo, killing spree. No sit ei tullu ihan vielä. No on nyt periaatteessa aika vitullinen Kilimanjaro jokaisen mukaan, kun kukaan ei oo kuollut. No nyt periaatteessa. Kaikkeen vaan pistän. Nyt mennään samantien laittaa tää kaveri kasaan. Nää on outoja nää lätäköt, siis niinku mikä... Tää on oudon muotoisia. Varsinko niissä ei oo vissiin mitään merkitystä? Siis niinku merkkaa vissiin, no kun olevinaan merkkaa vinaa Atselfia. Niin, mut ei se Atselfis mitään semmosia merkkejä oo. Nyt ollaan vitun lätäkkö. Ei oo Atselfis lätäkkö, joo. Niitä on siis niinku sininen lätäkkö, ne on sit niinku Mespritin. Onko se sen nimi? Joo. Niin, sit se on pinkki se lätäkkä. Ja ukseella se mun kusina. No se on varmaan oleskellut siellä luolas vähän aikaa. Niin. Täällä on kolpatti. No nyt löytyy selitys niillekin, että minkä takia tuolla on jotain lätäköitä. Erkutter. Ei mitään hätää, minä laitan... Voi vittu. Joo! Nyt ois täällä tarjolla testis tämmönen extrasensori. Lähetään kokeilemaan. Se on aika monta kertaa. Mitä? Testissä extra sensori. Se vaan pistää. Vittu se teki paljon lämää. Aha, arska nappas leveli. Bronzori, okei. Okay. Ars, paitsi. Millähän se menee lippua? Prossulla on se hiton signal piippas. Nyt mä tykitän vallan Thunderilta. No sekin kelpaa. Ai toi oli Bronzor, mä mietin jotain Bronzongia äsken. Siis, toi on 30... Toi on kehittynyt 5 leveliä sitten. Ei, teoriassa. En halua kehittää. Olen Ash! Valettaudista! Terve! Äs ketsun väitettävissä ei kehitä. Minä otan vaan Pikachu eikä mitään muuta pikeminejä. Että tuotte... Minä en tykkää kokeilpistelee. Sitten heitäkin sen pois. Mitä vittua? No fiksu mies. Äs on kun niin saatana aivot ja voi olla. Hei se kuoli jo. Ikuisesti 10 vuotta. Even se, jos, ne, jos ne olisi niinku kehittynyt, ikääntynyt yhtään, niin se olisi varmaan jotain 23 varmaan nyt. Ei mut siis... Pokemon kakkosleffa se sano, että niitten matka on kestänyt vuoden. Vitoskenessä se on 10-vuotias. Se on vanhentunut 4 generaation aikana. Ei kun nuorentunut vuodella. Ykkösgene oli plus 1 vuosi. 2-5-gene oli miinus. Joo. Täh. Se olisi oikeesti varmaan jotain 23, jos se olisi ikääntynyt normaalisti. Siis niin kun... Miksei siitä Black and White kakkosesta, kun niillä on tullut ne anime-trailerit.
Niin mitä vittua? Ne on niinku niin paljon siistimpää kuin se anime. No niin on, ne vois tehdä siitä vaan suoraan Black and White 2 sitten kuin anime. Niin, niin ei kun sekoitetaan, laitetaan ne Black and White 2 uudet hahmot niin kun siihen Best Wishes animeen. Yes. Joo, sit siitä tulee ihan paska. Se on jo silleen. Voi vittu. Miksei ne vaan osaa tehdä jotain eeppistä siitä? Kun ne pystyis. Niin. Mä en osaa, miksi et siellä vaan lennä syödään sinne, mitä eihän mitään lentävää pokea. Arska. Arska. Chapo, sapa! Ei se sinä... Se on kettu tän sapa! Ei siinä yhdessä, se oli... Aaaa, se rupee siinä... Missä se on siinä hiton pesuajama, se vaan lentää ulos sieltä silloin. Kun se tulee sinne vesiskootteleen sit seinän läpi. Siinä yhdessä vitu All Spice -mainoksessa. Et sä nähnyt sit? Oon, mutta en mä muista sitä. Niin sitten siinä lopussa se huutaa ja lähtee lentoon. Noni. Mun mielestä toimis ihan yhtä hyvin. Kyllä, periaatteessa. Täytyy kyllä miettiä, että minkä fightin Pokemonin minä aloittaisin läpipelussa ja minkä... Oikeesti jos mä otan Harkkopekeen, niin mulla on vaikea valkkaa, onko se nimessä Old Spice vai Harkkopeke? No ei se kyllä näytä yhtään sieltä Old Spice-tyypiltä. Niin se on semmonen superhaba ja se on vähän semmonen ruskea. Niin, mutta ei se oo läheskään yhtä miehäkäs, no ei niin, se on niinku aika outo silleen, kun ajattelee. Et se on ihan käsittämättä, se on enemmän strenaa kuin Arskalla. Ja sitten se kikkailee jotenkin... Vittun... Rautatankoja. Niinku semmosen betonipalkkien kanssa. Niin. Ja sitten se oli ihan hitomaiset niinku niskalihakset, niinku silleen yläkroppa. Sitten sen jalat on niinku joku vitun katerpi. Ja niin. Verisuonet pullistelee ihan hullua, mutta sit se on niinku... Joo. Nyt ei hitto, mun on pakko... Joo, jes. Ei kun... Miks mä menen tästä, kun mä voin edelleenkin lentää? En mä rupee ottaa tätä vitun... Noniin. Menen hiekkajalokivikaupunkiin. Hiekkajalokivikaupunki. Tiiiiri. Hitto kun olin hitaalla ja hiljaisella. Aina lopulla sulle, pappa! Toi on joku hiton huomiohuora, pappa, kun sä oli tolleen, että huu minulle, menet vahingossa, yrität mennä tietokoneelle, puhut vahingossa papalle. Miten kujalla pitää olla? Jaa. Pitää pelata. Eikö ton papan kalju kiiltää yhtä paljon kuin Windowsin näyttö? Mitä? Windowsin näyttö. No toi oli vähän Windowsin näyttö. Joo. Terve vaan. Ja täältähän pystyis menemään tosiaan tonne alas surffilla, mutta mehän ei niin tehdä. Ei siellä kyllä mitään nyt. Siellä on se hiton palparkki, että Oukon ihan fiiliksi siellä. Et jes, mun ei enää vastuuta, mä lähetän kaikki pois. Mun jää näin, mitä vittu 2 leveliä, vähän ultimate ripe. Olen kyllä melkoinen. Terve vaan, täällä olis niinku... Yeah! 24 yllättävän paljon expaa kuitenkin. Mulla olet siinä joku 1. 2. Siltä sai vissiin 7. Eiku mitä? 24. 20, mitä vittua? Jos tää vaan pistää ton jatkan pakettiin tästä. Rampe. Mikä ajoitus? Galaktikin ukkelit. Scrollers. Ovat... legendaaristen Pokemonien perässä. Oikeesti niinku... legendaarisia löytyy enemmän kuin starttereita. No niin löytyy. Niin eiks niinku starterit on legendaarisia? Periaatteessa niitten pitäis olla. Olen Galaktikin ukko. On meidän tehtävä hidastaa sinua meidän paskoa Pokemoneilla. Täydellistä. Hyvä niinku itseluottamus. Mun on tehtävä vai hidastaa sua? Siinä periaatteessa siinä on älytön itseluottamus, kun mä rupeen miettimään, että mä pystyn tähän! Mä hidastan sut! Niin, mut jos niillä olisi älytön itseluottamus, uskois siihen, että pystyy voittaa sut. Mut noitten tehtävä on hidastaa. Niin luottaa, että ne pystyy siihen hidastukseen. No periaatteessa. Älä raavi mua yhtään! Arska ei kiinnosta raavia, se ei oo semmosia leikkejä. Ei tykkää tämmöstä tousta. Laitaa sitä renukka ja lohiksen koora. Oi perse! Ajaa! Ei Arskaa teki kiinni. Enemmän katuhaihin! Joo, mutta toista Arskaa on ihan mielettömät defensit vissiin kyllä. Onko? Ihan tarpeeksi mielettömät. Ettei kiinnostamit, joo. Vitu mielettömät. No paremmat kuin katuhaihin. No joo, tuo katuhaihin on ihan paskat. No joo, ei mitään hätää. Imeskellään lisää. Joo, eli siis käytetään Dragon Clavia. Se liittyy sit imeskelyyn, joo. Se liittyy hyvin pitkälti tohon imeskelyyn. Kyllä. Aika kätevä kyllä toi Shellbelli, kun se ottaa penaltia kyllä. Aina kehittyy muuten ihan kohta. Niin. Nyt täytyy laittaa laatoitus plus katuhai kombinaatio tänne, jolloin tapahtuu varsin hirveitä! Mukavia asioita. Joo. No siellähän se Mars on. Ailakka nokkia Pokemon into orb, mitä vittua. No hyvä. Meidän sanoi iskulausi, mitä vittua. If this mission is successful, we will get a nice bonus. Joo, rahaa mielessä vaan. Joo, siis.
Jos se on! Niin, katsotaanko ei. Onko. Totta kai. Joo, noin molemmat vaan rapentuu ihan täysin jostain. Double heal. Double kill. Assist free. Kahdesta apusta. Joo. Terve vaan. Paljon näitä expaa tulee. Siis mikä juttu tää on, ettei molemmilla on vaan tommoset, mitkä molemmat kuolee yhdestä. What's up? Äsken molempiin oli vaan superiin. Juhu. Oli molempiin superiin. Cameo vaan normaaliin. Niin, mitä äsken oli. Mitä vittua? No niin. Niin, sieltä tulee Arskalle super raiska-isku. Cross... En mä tee tää Revengen mitään. Niin. Jos odotan, että kuolen. Joo, haluan turpaa. Tälle täytyy laittaa se hiton... Mun pitää laittaa Zoomille, ei Wise tai Zoomille se hommaa grindaamaan sieltä kasinot tolle. Koska mä en halua, että toi menee ohi toi crossoffi koko ajan. Se kyllä vituttaisi. Laitetaan tämä Arska tänne kärkeen ja katsotaan mitä tapahtuu. No silloin se puru kyllä mikä vaan ottaa turpaan kanssa. No voisin... Aika kovaa. Voisin ottaa jonkun... Niinku paskaryntäysmarjan tästä. Laittaa näin. Enää tää tarvitse kyllä mitään EXP-sanaa, nyt laitetaan jotain miehisempää. Ei, ei sulla ole mitään black belttiä tai mitään. Ei sulla ollut mitään miehisempää. Musta vyö. Musta vyö. Ei oo mitään niinku... Joo, amulet kuin... Metalcoat ja... Steel. Ja oli ihan innoissani jo äsken. Jönni, rauta, jes. Se on raudan värinä, mut joo. Inflict, paskaa, special moves. No yes. Se on hyödyllinen, joo. Yes, yes, yes. Laita sinne sieni. Iso sieni. Laita sinne kunkukivekset. Isketaan vaan kunkukivekset. Saa tarpeeksi miehiin. Vittu, mä haluun nähdä minkälaista on se sarjakuvasta. Varski, jolla on kunkukivekset. Joo. Laitetaan se, mitä avaa ne vitun housut syötään. Noniin. Tähän tarvitsi joku facecamin tällä hetkellä. No joo. Ei mahiksia! Ei edes teeny tiny ones! Joo, ei oo edes pieniä. Ei ole edes... No muut on kunkukivekset, hei. Niin on kunkukivekset. Terve vaan! Ei vaan mahiksia. Vittu, en mä tätä uskalla hakkaa. No, ei välttämättä. Kattis. Vittu! Mä tarvin kivi-iskui jengille. Se ois kyllä ihan jees. Onneks mulla on kunkukivekset. Onneks on kunkukivekset ja ei kiinnosta. Super Sonic! Joo. It's ei Sonic! Kiinnostana. Super Sonic Racing, yeah. Se on vähän vitun yes, please. Joo, niin onkin. Sitten otamme katuhain ja kokeillaan taas. Ei! No, noilla on vissiin aina levitata. Niin se... Miksi niin laitaan kaksi abilityä, ei se voi olla kuin toinen? Niin se no... Nyt sovitaan, että tolla ei oo. Joo! Voi vittu! Ei sitä mitään. Joo! Mitä paskaa? Oikeesti ei säikähtää purukumyyt. Noniin, nyt Arska. Nyt ei oteta edes mitään nopeutusta. Nyt ei sit avaa crosschopilla niskaan, joo. Nyt katsotaan, kun kissa menee nippuun. Kun kivekset iskuu. Se oikeesti tulee fight! Siihen on vielä niinku kaks ylimääräistä, millä voi laittaa nippuun jengi. Ne. Joo, feikaut tekee yhden tämänkin. Kusetamme ulos. Kritikaali noin vähän. Tämä on joku anger point, että tää on 6 kertaa damage. Joo, niin olisi aika miehäkäs. Se olisi ihan saatanan hyvä tälle. Se olisi niinku double sun power kyky. Se olisi kyllä super double sun power. Se olisi niinku... Triple sun. Niinku quadruple double. Se on niinku 6 kertaa joku six pack sun power. Six pack sun power. Six pack sun power! Joo! Ensin menimme tuulitöihin. Sitten menimme ytirev. Joku vitu ryti. Ram! Meidän tehtävä on mennä Hokuseen. Pitäis sinne Hokuseen nyt mennä? Ei. Ei vielä. Sehän oli... Vasta sen jälkeen kun on käynyt siellä. Siellä seuraavassa mestassa. Niin. Joo, halutessaan voi myös lagaa. Ai niin, mä en kattonut yhtään kun me renderöin ne aikaisemmat jaksot, että menikö ne äänet kohille. Ai niin joo. No on sit epäkohillaan jos on. No mut selostus on pakosti kohillaan. Niin. Niin se nyt on vähän niinku se mikä tässä niinku ratkaisu, että tota. Joo. Mitä me ollaan tehty tässä jaksossa? Ai niin, hoidettiin salia, mentiin nää kaksi järveä. Aika turha jakso. Aika turha jakso, ei mitään olla tehty. Combat whip. Me ei olla puhuttu Pokemonista ollenkaan, niin totta kai ei muista mitä tapahtui. Ei muista mitä tapahtui, yhtäkkiä minä puhun kirjakielellä. Ja sieltä tulee Starly.
jonka olisin halunnut ottaa tavallaan tiimiin, mutta voisin ehkä spoilata, mikä sen nimi olisi ollut. Ei ainakaan Kassikotka. Ei olisi ollut. Mitä vaan enemmän? koska Kassikotka on klassikko, niin se ei myös ollut Kassikko. Ei vittu, Kassikotka. Ei kun Kassikko. Joo. On ollut ihan saatanan pakollinen. Se on ollut Kassikotka ja Klassikon yhdistelmä. No joo. Varsin ultimaattinen. Kyllä. Olisi ollut erittäin ultimaattinen. Ja sitten otamme jälleen Gabrielin. Vittu, mikä tää nimi on? Mistä se edes tulee? En mä tiedä. Mä halusin vaan kun G:llä alkaa, niin mä haluan ottaa gay. se on se aina kun joku sana, mikä alkaa G:llä. Gay. Jaa. Gabriel. Lailla. Itseasiassa tuolla on vissiin lyhyen sieltä on vissiin aina paikka, mistä... Voi jestas! Se on niinku 5 minuuttia, vaan että jaksoa jälleen lähdetään menee sinne lumipaikkaan. Juu. Morjes! Ja nyt pitää muuten ottaa joku kello Rocksmash tai jotain, sinne vissiin ei, muuten pääse. Pitää... Kai... Ehkä... Mikä toi ääni on? Se on kalkkuna. Tarviiks sen luola siis olla kauaa? Ei, se on vaan meet vaan sinne pfff, ja sit sä oot pois sieltä. Ensin vissiin sinne, se oli surf, mikä tarvii sinne. Niin. Joo, miessota. Mitäs vittua muuten? Miessota. Ai niin, mun piti näyttää video, ei vittu. Unohto. Ei se mitään, vielä ehkii. Joo. Sitten voimme ottaa katuhain täältä kärkeen. Tippadabadudu. Ja housussa jännä, oli pupu. Mitä? Housussa oli pupu, joo. Kyllä jännä, kun toi Pokesenterin musa vaihtoi yöllä. Se on mun mielestä parempi siellä yöllä kuin päivällä. En mä se oo koskaan huomannut. Mitä vittua? Terve vaan. Mä oon tästä Renaa, tärkeä juttu. Tehän toi hyödyttää siis. Ei mitään. Ei. Se voi työntää ton tyypin eteen, et se ei tappele sunkaan. Ah niin, meillä on strengthi. Niin on, koska arska on. Mut meillä on Rocksmashi, mut senkin voi periaatteessa laittaa jollekin. Arska jos tarvii. Muistaakseni edes taida tarvita. Sieltä on saanut jotain itemeitä. Ja sit kuitenkin loppupelin itemit on loppupelissä parempi. Niin. Loppupelin itemit on loppupelissä. Ai jaa, eikun loppupelin... Vai 14 levelisin super. Alkupeleissä. Alkupeleissä loppuitemit loppupelissä. Jälkipeleissä alkuitemit on perseestä. Joo. Joo, niin on. Hei, mitäs tää on? Nyt tuli Arska Junior. Fuck it up. Joo. Punainen, palanen, panainen, pulanen, mitä? Onen bronzo. Mä en saa koskaan shinee. Mitä shinee sulla on, Bibarel? Vai Bidun? Ihan vitusti kaikki shinee. Ei vittu. Mulla on tota... Mitä me näen täällä? Kolmosgenis mulla on tullu ihan hulluna shinee, kun mä oon pelannut sitä niin paljon. Hei, onks tää uusi alue? On. Kai. Tai eikö tää on Mount Coronet vieläkin. Täh? Miksi ne ei tehoa tää? Avoidet, koska sumua vitusti. Mitä paskaa täällä on? Extra sensor. Mitähän toi tekee mulle? Se käytti joku Cosmic Powerin, se voi käyttää vähän niinku mitä vaan. Tulee vittu metronomeja jotain hauskaa. Vittu Earthquake uudestaan. Mitähän toi tekee mulle? No varmaan kuolee. Boostin ihan vitusti. Syö paskaa. Sitten voisin laittaa ton jonkin asteisen rebeliin. Koska noista on ihan tarpeeksi leveliin noista ton matseista muutenkin. No jep. Mä en osaa oikeesti uskoa, että mä käytän jossain Nutslokessa rebeleit. Mut on vähän pakko, kun nää on niitä ypäriä nää matset nää jotkut. No jep. Täällä oli jotain itemeitä. Eiköhän. Ei siinkään muuten mitään tommoista aluetta olisi. Joo, turha alue. Tärkeä kivi. Tässä oli joku. Ovat tärkeitä. Aha. Joo. Jähmeää. Itse asiassa pitää aloittaa käyttöön. Yeah. Vittu paljon. Duration of Lightscreen ja Reflect. Mikä sillä on jo? Hot Incense. Mitä se tekee? Parantaa vähän Psy-tyypin iskuun, mutta ihan sama. Yes. Se ei kuitenkaan tapaa yhdestä ketään. Niin. Niin voi olla ehkä parempi, että se sitten puolustaa tiimiä 7 vuoroa. Kyllä! Maaninen Riksile? Mikä Maaninen eliksiiri. Tuo Riksile kuulostaa joltain... Niin kuin... Fossiililta. Niin kuin... Mikä vittu toi on? Yritin vaan jotain jännää. Niin kuin joltain! Nyt on muista fiilistynyt.
Me heitään mennä siihen, missä alkaa se lumiosuus. Meinasin itse sanoa just samaa. Et meinannu. En meinannu. Tuolta saa jotain, mutta mä en nyt saa sitä. Sieltä saa jotain, mutta ei saakaan. Ei, mut vittu. Haluan lopettaa jollekin tää. En mä tiedä, kannattaako nyt kauheesti luo. Ei, mut Arska ei edes enää opi mitään. Ei niin. Ja sit sillä on joku payback, vai mikä se oli? Minä eikä se tee sille mitään. Mitään. Niin, mä voin ihan hyvin vetää tällä niinku... Joo, kolmella fighting... Ei kun... Brick Break, Rostrop ja 2 HM. Niin. No joo, ei se enää opi mitään. Jos oppii, mä voin laittaa sen ihan hyvin jonkun päälle tossa. No yllättäen. Ai jaa. Ylläri. Koska toi... En mä oo pitää Brick Breakia sitten, kun mä saan Wide Lensia. Koska niin, mun mielestä oli joku Psyhic tai joku vastaava. Kannattaa iskeä jotain PP-ukkia varmaan sen cross-choppi, kun se on vaan 5 PP. Joo. Fulrest. Oli hyödyllinen, joo. No oli se nyt silleen, kun mä en saa ostaa itemeitä. Niin. Blä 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 vitt. Ja! Juu. En kirjo. Heitä on kalkkuna. Vois kokeilla... Vois kokeilla mennä seuraava jakso silleen, ettei kiroile yhtään. Ei se tunnu normaalia. Epäonnistuu varmaan sekunnissa. Ihan paskaa. Sitten voimme halutessamme mennä tänne paskalle. Ja... Voimme. Ei nyt itse se ei oo tarvinnut mennä enää koko ajan. Aika outoa. No. Ei se nyt... No. Mitä eihän se nyt... Niin outoa, ettei koko ajan... No kun mun piti äsken mennä koko ajan paskalle. Tai joskus pari tuntia. Niin. Onks tää mitään? No ei ole. Oto, joo, mitä paskaa! Kok blokkasit itse sinne sit. Juu, nopeutus vaan. Tää menee vaan hitaammin. Tök, tök, tök. En jaksa mennä hakemaan sitä edellisen kerrokseen itemiin, koska se ei kuitenkaan mikään maailman tärkein. Niin, kuitenkin joku supertärkeys. Joku... Kyberball, jossa napattuu kaikki pelin Pokemonit. Niin. Niin kuin yhdellä heitolla. Yhtäkkiä vaan imossa ja kaikki Pokemonit johonkin. Harvinainen karkkelsoni. Joku vaan jättänyt karkkeita. Ainakaan ei enää sumuu. Se on se regi... Rock. Joo, täältä saa joku itemminkin mun mielestä sieltä. Niin, pitäis kai saa. On ihan innoissa, että hei, Black White 2:sta saa regit! Niin tässä sitten ei saanut, joo. Mut se oli joku hiton eventti vissiin, että ne saa edes tänne. Joo, niin oli. Mutta mun... No, eventit on ihan paskoja kaikki. No se on kyllä ihan... Niinku, miksei ne voi olla siinä pelissä? Täällä on hyvä musa. Se on ainoa, mikä lohduttaa tähän paskuuteen. Ja koska katuhaita ei tulla näkemään varmaan pitkään, ei siis, en mä kyllä kehtaa. Mä sen ajattelin, että voisin periaatteessa käyttää 2 rare candyä nyt siihen, mut... Se saa levelin tyyli seurausta. Niin. Niin. Ei auta muuta kuin odottaa ensi kertaa ja katsotaan vielä päivän kuumimmat vinkit tästä. Voi saatana. Oli kuumaa kamaa. Voin halutessani myös esittää, että olen kuuma. Ja tuossa on grafiikkavirhe. Söin grafiikkavirhe. Ei vittu. Nyt se hävis. Joo. Olin grafiikkavirheppänä. Mitä vittu? Joo! Ensi jaksossa uppaamme lumeen kuin... sula veitsivoihin. Moi!